Hei ja tervetuloa uuteen videoon. Tänään meillä on 10 tuntia ja 10 000 kaloria. Ja tällä hetkellä kello on 3 päivällä. Meillä on vielä syöty yhtään mitään, niin paras kello on sitten kahteen mennessä. Se on yhteen mennessä, jos 10 000. No niin. Kello on 15.05 tällä hetkellä tarkalleen ottaen. Niin niin, yhteen mennessä meidän täytyy syödä 10 000 kaloria. Tässä on aamupala, meillä on kaikilla, me tehdään tää kolmisteen, mä nimi ja Jimi ja Nuutti. Meillä on kaikilla tässä aamupala, eli kaikilla on siksari donitseja, 2 toastia ja baageli Arnoldsista. Tän aamupalan kalorimäärä ja makrot tulee tähän näkyviin nytten. Ja nyt tässä vaiheessa musta tuntuu vielä, että olen kiva päivä, koska mulla on ihan kamala nälkä, mutta mä voi olla jo tapaus puolen tunnin päästä, mä olen vähän eri mieltä. Mutta nyt tää on niinku haaste, 10 tuntia, se on oikeesti 1000 kaloria tuntia. Jep, se on tää on oikeesti haaste. 1000 kaloria tuntia on vähän oikeesti aika kova tahti. Kun me mietittiin tätä 10 tonnia, me ollaan kuitenkin kaikki silleen niinku ihan suhteellisen hyviä syömään silleen verrattuna. Jos jotkut 50-kiloiset tytötkin pystyy siihen, niin ei tääs meille mikään haaste, että joo, aloitetaan 6 aamulla syömään ja finissataan viimeiset joskus 3 seuraavalla päivänä. Niin 10 000 kaloria tuntuisi meillä missään, niin tää on niinku 10 000 kaloria 10 tuntia, eikä tää niinku periaatteessa semmonen perus 10 000 kalori haaste. Jep, ja me ollaan tehty nyt hyvä aikataulu tänään. Meillä on kova tahti. Nyt täytyy sanoa, me ollaan venattu tätä ruokaa niin paljon, että mä en malta enää olla syömättä tätä. En mäkään. Joten me odotetaan nyt tää ruoka ja me kävellään syömään tätä. Tän jälkeen meillä on lounas vuorossa. Ja lounan jälkeen käydään vielä reenaamassa. Tää on niinku tää on semmonen päivä, milloin me syödään paljon, reenataan kovaa ja no syödään vielä vähän enemmän. Ja just niin tossa matkalla, kun tultiin tänne, niin puhuttiin, että niinku pre-workouttia on kyllä ihan turha ottaa, että ne on huomenna vasta kierrossa, jos tänään jotain vetäis. Mä jätän kaiken ylimääräisen kyllä tänään pois. Yep. Aletaan syömään! Yes sir! Väliupdate. Meikäläinen finissasi justi ensimmäisen baagelin ja mä oon vähän huolissani nyt kyllä, koska mä oon nyt jo vähän silleen niinku ah! niinku sillain, että mä voisin ihan kiva jättää jotain. Mä voisin nyt lopettaa. Nyt sun täytyy syödä pari donitsia. Nyt sitten. Koska nyt sanoin, että noi donitsit tulee tökkimään sulla helvetisti. Meikäläinen aloittaa nyt donitsien kimppuun. Mä en halua täyttää mun vettä mahalla. Mä aloitan nyt donitsit. Mä otan Hasseltahkinen kyllä ekana. Siis on tää nyt ihan vitu hyvää. Tää on niinku mun lapsuuden unelma. Tää on semmonen herkku, mitä on niinku syönyt silleen kerran vuodessa niinku yhden donitin. Ja sit se jää aina kaipaa lisää sen jälkeen. Niin mä voin vetää näillä itteni ihan ähkyy. Jep. Ja mun ei enää ikinä mieli syödä näitä. Mä en oo ikinä käynyt Arnoldsissa. Mä oon yhden kerran elämässäni joskus tosi pitkä aika sitten jostain ABC:ltä ostanut jostain semmosesta lämmityskojusta jonkun vissiin Arnoldsin munkin. Arnold's neitsyys. Valkosuklaa on hyvä valinta. Tää valkosuklaa on ehkä mun lemppari. Siis tää on ihan sairassa. Tää niinku silleen suli tää kuorrute. Mä ootan, että sä oot syönyt niitä 3 ja sit sä mitä hyvin tätä on paskaa. Nää on hyviä. Nautitaan tästä ja pakko koittaa hämätä itteensä vähän jollain videolla. Silloin me ei niinku mietitä sitä, että me syödään, vaan me vaan syödään. Sen mä tiedän kyllä, että mulla on tän jälkeen, tämän aamupalan jälkeen kyllä hävitun paha olla. Meikäläinen johtaa tällä hetkellä. 3 donitsia jäljellä. Vähän alkaa paha olo, mutta Nuutti, monta sulla on? 3 ja vähän jäljellä ja sitten 1 tommonen puolikas leipä. Aa. Meikäläinen veti kaikki suolaset jo. Jimi on heikoille. Mä oon heikoille. Jimi, sulla on vielä tousti. 4 donitsia. Tää ei voi jatkua näin. Nuutilla on 3 donitsia ja puolikas tousti. Elmerillä on 3 donitsia. Vittu. Mä oon kevyin mies ja meikäläinen johtaa. Miten tää on mahdollista? En mä tiedä. Siis tää onkin se ihan yllättävän paha. Onks sä lightweight? Tää jauhaa ja saadaan. Pitää vaan tuhota. Ja meikäläinen aikoo nyt tuhota vielä noin. Eihän tätä, nyt tää niinku ei oo enää silleen niinku niin mielekästä. Ja 1,5 tuntia vasta mennyt, kohta 4000 alhaalla. Mutta voi jo. Mä ehkä jätän jopa pari tommosta donitsia illalle. No kun illallekin kyllä riittää syötävä. Sehän tässä onkin, että tuntuu, että joo, että mä syön myöhemmin, mutta kun myöhemmin tulee lisää ruokaa.
No, kai mä sitten syön kaikkiassa. Se helpottaisi, jos nyt syödään paljon. No, ei auta kuin jatkaa syömistä. Jos... Jatketaan hommia. Väliaika-update. Jimi taistelee 2 donitsia, 3 donitsia, kaikki suolaset syöty, nuutti, 2. Ei! Ei ole mahdollista. No, ei hyvin! Ja Elmerillä enää 1 donitsi. Tässä vähän miettii vaan, että minkä takia mä niinku teen itselleni tälleen. Tää on yllättävän paha, koska ei tää nyt mä näyttänyt niinku määrällisesti. Ei, niin ei mutta kun se on se makee, niinku sokeri ja rasva, se on paha. Mä luulen, että niinku semmonen rasvainen ruoka, niinku joku suolainen, niin se ei sun läheskään niin paha. Viimeistellään ja kohta on lounasaika. Kaikki on saanut ruuat syötyä. Musta tuntuu, että kaikki on nyt ihan hyvin. Niin silleen, kaikki voi hyvin yeah. Tällä hetkellä. About joskus 40-50 minuutin päästä pitää lähteä hakemaan sitten seuraavaa ateriaa. Tai pitää niin kuin syödä jo seuraavaa ateriaa. On lounas seuraavaksi vuorossa. Ja... Musta tuntuu, että tää oli mulle hyvä juttu, koska tää oli mun ensimmäinen Arnold's kerta. Ja mulle jäi nyt vähän semmonen fiilis siitä. Että jos mä olisin syönyt vaan yhden, niin mulla olisi jäänyt semmonen fiilis. Mä luulen, että niinku mä haluan jatkossakin vaan, Arnold syy silleen, että siitä tulisi vähän niinku mulle aino jäätelö. Koska se on semmonen asia, aino jäätelö on siis asia, mistä ei vaan pääse yli. Että se on semmonen juttu, että se on tullut jäädäkseen. Niin se nyt täytyy sanoa, että mä en kyllä Arnoldsiin kyllä mene niinku pitkään aikaan. Se just Nyt kello on 18.39, elikkä haasteen aloittamista on mennyt 3 tuntia. Lounas on saapunut. Kello on 6:30, mutta me tässä on meidän pre-workout ateria, me syödään tää. Sen jälkeen me lähdetään tekemään yläkroppatreeni. Ihan siitä syystä, ettei tässä olotilassa oikein pysty paljon niinku muuta treenaamaan. Mut meillä on kaikille double quarter pounder with cheese, isot ranskalaiset ja sitten McFlurry. Ja tässä niin kalorit tältä aterialta tulee nytten tähän. Ja koko päivän kalorit pitäisi tällä hetkellä olla suurin piirtein jotain 5500. Treenin jälkeen on vielä paljon tehtävää, mutta musta tuntuu, että iltaa kohti tää menee vaan parempaan päin, koska saadaan jäätelöä, päivällinen. Kyllä mä luulen, että me onnistutaan tässä, mutta siis kivaahan tää ei ole niinku millään mittarilla. Ei. Jos tästä ei video tekis, niin ei tätä kyllä tulisi tehtyä. Et jos joku miettii sieltä, että hei, testataanpa 10 000 kalorihasta ihan läpällä, niin ei käy oikeesti. Ei kannat. Siis ei tää niinkin. Mun, niin, just että mulla on nyt ihan hyvä olla. Tai niinku niitten sen 4000 kalorin jälkeen, niin ei mun tarvi syödä nyt mitään. Jos nyt sais päättää, että lähdenkö mä reenaamaan nyt vai sitten ton jälkeen, niin kyllä mä ehdottomasti mieluummin nyt treenaamaan. Kun me syödään näin, me lähdetään heti liikkumaan, niin me ei jäädä komailemaan tänne, koska meillä on vielä paljon ruokaa syötävänä tänne. Mut se ei oo ongelma. Ei mitään, syödään nyt ainakin. Olemme hommia. Ensimmäinen purasi. Mä en siis syönyt mäkkäriä ihan sairaan pitkään aikaan. Siitä on mennyt varmaan lähemmäs vuosi. Mulla on mennyt varmaan... Mä söin kisoissa. Siis on tää nyt ihan vitu hyvää. Siis mulla ei oo nälkä, mutta se, että niinku toi yks purasi kyllä se mulle riittäis. Mä niinku... Hyvähän se oli, mutta en mä jaksaisi syödä tätä. Tää oli mun mielestä aika helppo 1500 kaloria. Tää mulla on vielä se jäätelö syömättä, mutta... Ne luomeni nopeasti. Hampurilainen ja ranskalaiset tuhottu. Meikäläinen voitti taas. Elmer, sä oot yllättävän hyvä syömään näköjään. Seuraavaksi on vielä jäätelöt ja sitten lähdetään tekemään yläkroppatreeni. Mä en tiedä, että kyllä tuleeko mitään pumppia, mutta... Ei varmasti. Kunhan nyt päästään liikkumaan pikkasen. Isoin mies, kuka luulis, että on isoin ruokahalu, niin sä oot kaikista eniten paskana. On kyllä varmaan oikeesti eniten rikki. Mun pitää vähän ottaa semmosia... Tommosia niinku hönkäyksiä välissä, että mä tiedän kyllä, kelle ensimmäisenä C-pakkone osuu kohdalle tästä porukasta. No ai minä! No niin, jos sulla alkaa arpea mäkkäriä tänne jälkeen ja puskuttaa. No ei vaan, kun mulla on niin täynnä maha, että mä oon niinku, tiedätkö sä, mä oon ihan huonona jo. Että mulla on niin paha olo, että mulla on niinku ruuat niin ylhäällä, että mun pitää sille, mä en voi hengittää normaalisti, koska mun tuntuu, mä oon niin täynnä. Niin, mietisi, kun sulla laittaa 50 kiloa lihasta tohon, niin hoitsi. Hyi vittu! Ei laiteta niin paljon ihan. Mä en chillaa. Mulla siis mulla niinku maha on silleen niinku pömpöttää. Tiedätkö, kun mulla on ruuat jossain täällä. Mulla niinku tuntuu, että mulla on ruuat täällä, niin se niinku, että jos mulla olisi niinku ruuat silleen vatsassa, niin kaikki olisi fine. Mulla on vaan niinku silleen täällä.
Se vähän näyttääkin siltä. Toi on kireä toi sun paita, toi ei oo tänään hyvä. Mulla on täällä ne kaikki. Jos mulle iskee seepakko, niin sulle tulee kyllä kutti ekana. Jumalauta, tossa on hyvä kutin alku. Vittu. Mitä? Mitä? Ei mulla noin paha maha oo. Aijan raskaana ihan oikeesti. Juman kauhaa. Oh. Tällä on niinku normaalisti, mut kun, siis musta tuntuu, että ne ruuat on täällä. Niinku ihan täällä ylhäällä. Jos mä päästän silleen rennoks. Näin. Niin. Sit jos mä päästän niinku ihan... Ai niin, sulla on rentona tolleen. Niin. No, kun mulla on rentona niinku ihan näin. Et mulla niinku tuntuu, että se on täynnä, mut ei se niinku pömpötä. Treeni on reenattu. Seuraavaksi vuorossa post-workout patukka. Meidän on pakko käydä K-Marketista hakemaan jotain, koska me vähän tehtiin laskelmia tästä ja meillä on vielä 4500 kaloria syömättä. Mimmonen olo nuutti? Treeni vähän paranti fiilistä, mut ei mun tekis mieli kyllä syödä kahteen päivään mitään. Oliko tää huono idea? Tää on kauhea idea, siis suklaa. Vittu, mun tekee kyllä pahaa. Siis mä katson näitä makeisia, niin ei kyllä tee yhtään mieli yhtään mitään. Ei, normaalisti tiedätkö se kattoo tälleen, että mikä on semmonen isoin patukka, missä on eniten volyymiä ja saa mahdollisimman paljon suklaata. Nyt mä mietin, että jos se on pien patukka, niin se on ällömakea ja se on perseestä. Jos se on iso patukka, niin sitä joutuu syömään paljon. Mikään ei oo hyvä. Mä en tiedä, oliks tää hyvä idea. Pitäisikö meidän vaan syödä enemmän jäätelöä tai jotain? Syödä enemmän jäätelöä. Mä en kyllä patukassa ehkä viikko. Seuraava etappi meillä on mennä kotipizzaan ja Prismaa hakee jäätelöä. Koska kotipizza, Monster Pizza, siinä on se 2000 jotain. Se on semi-helppo, koska se on kuitenkin niin pieni, mutta siinä on sitä taikinaa niin vitusta. Paljon tossa 150 kaloria. Mä en kyllä pysty, mä en kyllä pysty ehkä makeisiin nyt. Ei, niin kuin mulla siis mä sain ihan liikaa makeita siis niistä donitseista. Mun tekee mieli nyt enemmän jotain suolasta ja sitten justiin kylmää. Se on jotain niinku freesiä. Mä en pysty suolasta tätä, mua on niinku yhtään tämän mielisyyttä. Ai että kun sais jonkun hedelmän tähän väliin. Ai että siis kun... siitä paranis olo, musta tuntuu. Ai että kun vois lopettaa tää haasteen tähän ja lähtee häviänä kotiin. Ei se kuulosta kivalta. Häviänä kotiin. Nyt mulla on oikeesti sanottu, että mä respektaan kaikkia lihavia. Tää on kovan työn takana. Se on oikeesti varmaan vaatinut paljon. Siis ihan oikeet duunia. Se on vaan dedication. Siis me ei olla vaan ymmärretty sitä tähän mennessä, mutta se on vaatinut paljon. Vähän niinku kehonrakennusta kanssa, mutta ne vaan skippaa sen reen. Jep, ja se diettiosuuden. Mä oon pulkilla aina. Kotipizzaan haetaan monsterpizzat. Mä en tiedä, odotaanko me kahdet pizzat vai yhdet pizzat? Yhdet. Periaatteessa me voitais ottaa, tiedätkö, 4 pizzaa ja jakaa se 1-3 osaan, niin me saatais siitä kans. Koska meillä ei riitä yhdet pizzat plus jäätelöpurkit. Täällä ei ostaa piparkakku jäätelön, koska se on oikeesti ihan julman hyvää. Ja sen lisäksi se on vielä niinku pienempi volyymi, se on enemmän sitä taikinaa. Niin. Mut toisaalta se on myös vähän semmonen enemmän ällömakea. Niin, sitä mä mietin just jotain niinku semmoista marjasta. Mutta tai jotain niin. Semmoista... Mä ehkä otan jonkun marja-ainon, et ennen saa... Joku karpalo tai totta. Mustikka. Niin. Mutta siis meikäläinen, kun mä vedin sen dietin jälkeen, justiin niinku kisapäivän jälkeisinä päivinä, kun mä vedin 2 semmoista ainon
jäätelöpakettia niinku kerralla. Seuraavana päivänä mulla oli vieläkin mahas silleen vähän niinku, että aina kun mä röyhtäsin, tuli vähän niinku kermaa johonkin kurkkuun. Mutta et mä en kyllä tiedä mihin vittuun nää mahtuu, koska mulla on tälläkin hetkellä maha ihan täynnä. Kotipizzaa kohti. Ei. Siellä on... Ne kerkes pikkasen jäähtyä, niin me laitetaan ne uudelleen uuniin ja sen jälkeen me syödään ne. Ja mä näytän vielä mitä kaikkea muuta meillä on täällä. Siinä ei kaikille ole omat piparkakkujäätelöt ja sen jälkeen meillä on jaettavaksi muutama ainoa jäätelö. Ja mun mielestä kaikkien laskujen mukaan niin näistä pitäisi tulla se 10 tonni täyteen. Yep. Mutta täytyy ottaa nyt huomioon, me ollaan tässä vitkasen vitkasteltu. Kello on nyt varttia vaille 11, niin meillä on tässä 2 tuntia aikaa nyt syödä nää. Mulla on onneksi pikkasen laskenut jo. Meillä on 2.5 tuntia. Tarkalleen, koska me aloitettiin vartin yli 3. Mutta mä sanoisin, että kello 1 voidaan vetää takaraja, että siihen niin asti meillä on aikaa. Vartin yli 1. Se voi olla oikeesti nimittäin paha vartti. se on vähän... Siis, sanotaan, mulla ei ole nälkä, mutta kyllä mä vähän oonan tuota pizzaa. Ja... Niin. Mun mielestä tää oli ehkä ihan hyvä, että me pidettiin kuitenkin tämmönen tauko, että ei niinku suoraan reentä tullut sitä, koska nyt mulla on itelläkin semmonen fiilis, että voi syödä. Jep. Ei oo semmonen, että ei helvetti. Ja jäätelö on muutenkin aika helppo ruoka. Jep. Mutta täytyy sanoa, että kyllä me vähän takki auki lähdettiin tähän haasteeseen. Että oli vähän erilaista puhetta, tiedätkö, tuossa pari päivästä, kun me suunniteltiin tätä. Ajateltiin, että joo, että 10 000 kaloria, se menee niinku silleen iltaan mennessä. Vedetään sitten vaikka illalla, kun katsotaan elokuvaa, niin voi vaikka off-kamera vielä vetää joku 5 tonnia lisää. Meillä oli oikeesti tommonen aluksi, että jos menee 10 tonni helposti, niin ei meidän siihen tarvii lopettaa, että vedetään off-kamera vaikka 5 tonnia lisää, jos tekee mieli. Mutta voin kertoa, että se oli tyhmä idea. Kun normaalisti ihmiset, kun ne tekee tätä haasteita, niin ne on silleen, että herää aamulla 9 ja ajaa ensimmäisenäkin Mäkkärin kaistalle. Ei. Me tultiin 3 ja me otettiin haaste vastaan niin sanotusti. Mut nyt tää tuntuukin vähän haasteelta, että ei kyllä huomenna ei tuu syötyä yhtään mitään, mä paastoon huomis. Joo, sama. Mä paastoin ihan kokonaan huomis. Tällä... Loppupuristus tähän vaan. Kyllä muutenkin, tällä hetkellä ei se paska olo. Nyt mulla on niinku ihan hyvä olo. Jos mä nyt menisin niinku nukkuun, mä heräisin huomenna, teekö sä hyvällä mielellä. Mut mä tiedän, että menee tässä vaan niinku huonompaan suuntaan. Mutta eiköhän me odota kohta pizzatuunista, pistää leffi pyörii ja odotaan syömään. Pizza syöty. Voitin taas. Se voitit aina. Jimillä on jäljellä vielä 1.5 pizzaa. Meikälään on syönyt kaikki. Olisiko tää 1753 kaloria? Niin, tää pizza. Eli... Sitten siihen tulee päälle myös se dippi, sitten se ranch dippi, niin se on vielä lisää. Niin, jotenka nyt on niin kuin about joku 7.5 tonnia. Joo. Nyt on joku about 7.5 tonnia. Ja paljon meillä on aikaa. 1.5 tuntia. Joo. Tämä menee aika tiukille. Kyllä me saadaan syödä aika hyvää vauhtia. Mä olen ehkä aika täynnä. Mä olen kyllä aika täynnä. Musta tuntuu niinku mahasta silleen, että sinne ei niinku mahu enää mitään. Ei. Meikäläinen pääsee ensimmäisenä 3 kaverin jäätelön kimppuun. Mä ei tekisi yhtään mieli syödä tätä. Niin sit se on ärsyttävä. Tuntuu vaan, kun menee hukkaan. Siis se menee hukkaan. Koska eihän tässä siis, jos tästä ei kuvaisi niinku YouTube-videoa, niin eihän tässä olisi niinku mitään järkeä. Miksi mä tekisin itselleni näin? Tää on niinku ihan vitun perseestä. No se ja minkä takia mä teen itselleni näin, kun mulla ei se ole YouTube-kanavaa. Nyt mä alkoin niinku miettiä, että mitä niinku vittua. Jimi tosissaan vaan tuli ja päätti, että vittu. Mäkin ollut niin vitun pahan olo tänne. Joo. Seuraavaksi on lisää jäätelöä. Kaikki aina jäätelö, mitä meillä on. Ja kun me ollaan syöty nämä jäätelöt, niin sen jälkeen on vielä 1000 kaloria jäljellä. Meillä on 1.5 tuntia aikaa. Toisaalta on näin pienimuotoinen ongelma. Haaste on loppusuoralla, mutta kalorit on 9400 sen jälkeen, kun me ollaan syöty nämä jäätelöt, mitä me ei olla vielä syöty. Odotetaan kiinni sillä, että meillä on tässä 10-15 minuuttia aikaa tehdä tämä haaste loppuun, niin me odotetaan loput puuttuvat kalorit maapähkinävoista ja se on 100 grammaa maapähkinävoita, eli joku 630 kaloria. Vittu, maa räjähtää. 637 kaloria. Voiko tästä niinku maha hajota? Voi varmaan.
Mieti kun tulee, tekis meidän lopettaa, mutta me ollaan niin lähellä jo, ettei tässä enää järkeä luovuttaa. Ei tässä, koska siis jääis vituttamaan. Tää kaikki grind. 80 grammaa jäätelöä ja 100 grammaa maapähkinävoita on viimeinen taistelu. Sitten tää kaikki on ohitte. Jimi luovutti jo.